No morjesta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas. Tervetuloa jälleen kerran Hello Neighborin pariin. Tästä pelistä on julkaistu vihdoin beta-versio, ja mua kiinnostaa nähdä, että mitä kaikkea uutta tässä pelissä on. Ja tähän on totta kai tullut uusi intro-animaatio, jonka mä haluan näyttää teille, joten lähdetään pelaamaan ja näette itse, mitä tässä oikein on uutta. Näin. Ja animaatio alkaa jostain random ovesta ja ikkunasta. Mä mietin, ollaanko me sillä naapurin kämpillä nyt, vai ollaanko me omilla kämpillä. Täällä näyttää olevan ihan muitakin taloja. Exit. Okei, tää on varmasti naapurin kämpiltä, kyllä. Tää vaihtelee, onko tää sitten naapurin ovi, onko tää meidän ovi? Mä menen ihan sekas. Hei, siinä ovi auki, mitä siellä löytyy? Mitä sieltä löytyy? Onko joku yllätys meille? Voi että kun on pelottavaa. Joku löi oven kiinni. Voi ei, minua alkoi heti pelottamaan tää. Okei, mä en ymmärrä, mikä ton pointti oli, mutta katsotaan. Ja kirjan luotossa tippui kirjekuori. Mä veikkaan, että siinä lukee. Sinut on häädetty, koska olet ärsyttävä naapuri. Terve menoa, sinulla on päivän aikaa pakata kamppet ja häipyä. Terveisin naapuri naapurinne. Katsotaan, tässä on meidän kirjekuori. Hold E to pick up. Okei, mitä siinä lukee? Oho, meillä on animaatio tälle meidän hahmolle. Niin tää on meidän kämppä, mistä tää tällä hetkellä kattoo. Okei. En tuossa saa mitään. Se on tuohon venäjäksi. En tuossa saa mitään selvää. Melkein osaan lukea sitä. Melkein osaan lukea tuon kielen. Mutta noin. Okei. Mä en tiedä, mikä tässä idea on nyt. Täällä ollaan niinku taas aivan eri paikassa. Me ollaan tällä hetkellä jossakin tyyliin kerrostalossa tai ihan kaupungissa. Kun aikaisemmin me ollaan oltu jossakin maaseudulla tai jossain missä liekkään. Katsotaan. Meillä löytyy jääkaappi. Okei, meillä ei mitään ruokaa. Miten sä jätkä oot elänyt tähän asti? Täällä on niinku mitään ruokaa täällä jääkaapissa. Oh well, mitäs täällä? Find the suitcase, find the key, put the key in the suitcase, find the house, open the door, bring things into the house. Okei, eli meidän pitää löytää joku salkku, avain siihen ja sitten avata se ja kaikkia tällaisia hienoja asioita. Meillä on muuten kiikkerit, voimme kytätä naapuri. Älä heitä pois, älä heitä pois. Näin. Onpa muuten harvinaisen huonot kiikarit, kun siinä näkyy tuo juttu tuossa meidän oikealla. On muuten harvinaisen huonot kiikarit. Joo, mikä idea tässäkin on? Huonot kiikarit, te lennette pois. Entä kaukosäädö? Voin mä käyttää kaukosäädöntä, mä haluan katsoa TV:t. Hello. No ei oo kyllä kovin laadukas TV-tarjontakaan täällä paikassa, mutta ainakin sit saisi vähän valoa, niin pidetään päällä. Voimme soittaa jollekin. Hallo. Meppäs pois. Hei, tässä on vihreä valo. Mut mä en voi nostaa tuota. Saanko laittua pois tähän? Hiljaa. Okei, se tippui itestään siinä. Okei, tässä oli vihreä valo. Tässä tulisikin muualta, en edes tiedä. Okei, tää peli on super vaikea, mulla ei mitään hajoa, mitä mun pitää tehdä. Hei, siinä on kolmio kello, menepä sinäkin muualle. On kiva vähän rikkoa paikkoja ja heitellä asioita täällä. Olisiko täällä kaapissa jotain kivaa? No niin, me löydettiin avain, mutta missä meidän salkku tai suitcase on. Where are you? Onko se täällä? Tästä ei pääse ulos. Me ollaan jumissa meidän omassa huoneessa. Okei, no niin, me löydettiin avain ja saatiin tää auki. Siellä on pommi. Ei mitään! Absolutely nothing. Kiitti vaan peli, että pistit mut etsimään tämänkin roskakasan, jossa ei ollut yhtään mitään. Put the key in the... What? Me piti laittaa toi avain tuonne. Okei, mä ajattelin, että put the key in the suitcase meinasi, että me avataan. Sano, en tiedä, mutta find the house. Press E to pick up. Mitä meidän pitää nostaa? Tuleeko meillä joku lähetys? Älä avaa sitä, sä kuolet, siellä on murhaaja naapuri, mä tiedän sen. Mitä sä katot oikein? Mikä sä ideana? Oot sä muuttamassa? Niin tää on vissi, tää muuttaa tässä, ainut tavara, mikä otti mukaan, on avain matkalaukku. Eikö? Absolutely no sense! Ei mitään logiikkaa. Me ollaan saavuttu venäjänkieliseen paikkaan. Niin tää on sitä maaseutua, mihin me ollaan muuttamassa, tai mitä ikinä onkaan. Maailman paraskuntoisimpaan taloon selvästikin. Muutama lankku siellä täällä ja vähän aitoja hakattu ja kaikkia kivoja asioita. Mutta okei, tässä vähän näytetään, että mistä me muutetaan tänne. Ei kyllä sanoa, että miksi, mutta mistä. On meille tullut postia. Tässä on tää juttu yllä, mutta meillä ei postia. Senkin huijari, joku on ryöstänyt meidän postitkin täältä. Okei. Okei, mä uskon, että meidän avain käy tähän, mutta miten me saadaan nuo lankut irti? Onko meillä täällä täällä jossain asioita? No meidän avain on tuossa, mutta missä meillä sorkkaraat? Tuossa sorkkaraat. Open! Mikä täällä?
Miksi tää on auki? Hei, hei nyt! Pystyn mä vääntämään jotakin nappia tai jotakin namiskaa. Miksi tää takakontti ei lähde auki? What is this? Hei, nyt come on. Mä olen täällä laatikossa mitään. Get out! Ei. Jos mä otan tää avaimen täältä, voin mä avata sillä tämän takakontin. En. Ja, kyllä ne vois... Hei, tuossa lukee jotain. Open the door, bring the things into the house. No, okei. Kyllä mä enemmän olisin halunnut nuo lankut ottaa pois, mutta tuota... Näköjään tää lukko pitää avata ensin, koska logiikka on hyvin vahva tässä pelissä. Nyt me saadaan vissiin tää auki. Noniin, nyt me saadaan auki tämä. Noniin. Kaikki nää lähtee saman tien pois. Te olette hyvin ikävä maiseman pilaaja tässä ovessa, joten menkää pois. Noin, just. Just. Oho, ei, no, ei, no, älä tunke päätä se oven sisälle, vaan avaa se lankku. No niin. Tässä siistiä, tässä on tosiaan nämä animaatiotkin. Tässä on animaatiota nykyään. Hei, onko meidän kaapissa mörkö? Syystä X tai Y. Hooster! Mä näin, että täällä on joku. Aina me ollaan täällä, okei. Siinäpä oli taas järkeä 0% mennätty, mutta okei, hei, meillä on tullut kirjeitä, vai onko? Eikö mitään noin? Jotain... Eikö tää pöytä vaan niin hajalla, niin se on yrittänyt pitää kasassa jollakin teipillä. Ok, onko meillä ruokaa? Meillä on ruokaa täällä peräti! Ties kuinka vanhaa ruokaa, mutta ruoka on ruokaa. Jos otetaan huomioon, että tää oli niinkö, tässä oli lankkuja tässä ovessa, täällä ei oo kovin helposti kukaan päässyt käymään, niin mä uskon, että tää maito ehkä ihan kaikista tuoreita kuitenkaan oo. Meillä näytti olevan tuolla jääkaapissa niin joku avain, sit tällainen kortti, kuten huomaatte. Tuo pitää varmaan sulattaa. Tässä on jotenkin sulatettua, mutta okei. Tuota noin. Tähän se naapurin talo sitä aikaisemmasta pelistä, tai alfasta tai mikä onkaan. Tässä on niinku absolutely no sense. Ah, niin, mä mietin noita tavarat ottaa. Bring the things into the house. Aivan, mä mietin romut vie tänne. Sinne vain. Oli vielä jotakin muuta. Ei mulla oikein ollut mitään muuta, mitä mä voisin... No, tuossa on vielä jotakin. There is something over here. Tässä on jotain, mutta mä en saa nostettua sitä. Mä en voi tehdä tuolle mitään. Mä olisin tuon avaimen onnistu vahingossa heittämään. Okei, mä jään jumiin tähän auton päälle. Okei. Mut siis tuota, meidän pitää asioita viedä tänne talon sisällä, mutta mitä asioita meillä oikein on enää? Eihän meilläkään se oo paljon mitään enää täällä, vai onko? Mä en oikeesti tiedä. Mulla ei oo niinku mitään ideaa. Mikäs tämä on? Roskis. Roskakansi. Okei, muuten mielenkiintoisen näköinen tämän muotoinen, mutta onko täällä roskiksessa mitään? Ei. Missä meidän naapuri muuten asuu, kun sitä ei näy missään? Nämä on pienempiä nämä talot kuin mitä aikaisemmin. Where is our neighbor? Ja täällä ei näy niitä ihmeen vuoristorataa. Öskiä, mitä nyt ikinä onkaan. Okei, mutta tuota niin. Bring the thing. Pitää muistaa nämä tuolit viiä tuonne vai? Mitä mun oikein pitää tehdä? Sinne menee meidän tuolia. Ja sitten menee suitcaseja. Tätä voi näis kantaa. Okei. Ämpäriä menee sinne. Häh? Mitä sinä teet ämpäriä? Eikö sun pitäisi mennä sen sisälle? Meneepä sinne. Meidän piti niinku oikeesti joku kastelukannu tuua tänne. Okei. Mikä tämä ovi on? Mikä tämä pelottava ovi on? Onko siellä joku? Hello? Hello, it's me, your neighbor. I've been waiting to kill you. Okei. Okay. Kalte poliisia, minä näin. Jaha, tänne on tullut nyt se vuoristorata ilmestynyt tänne. Okei, siellä joku jotakin lasta kidutetaan. Oh, noes! Vuoristorata on ilmestynyt tänne, ja naapuri on ollut aivan sairaan nopea rakentamaan se näin lyhyessä ajassa sai tehtyä tuon. Mä muuten hyvin nopsaan ostan meille tätä facecamia. Mä en tiedä, onko tämä tarpeeksi kirkas tää facecam, mutta mä ihan vähän näin. Vähän nostin tää facecamin valoa tuossa, mä en tiedä, onko tässä mitään hyötyä, mutta nostin vaan kuitenkin. Okei, okay. Hold shift to run. Kiire. Ovi on, jaha. Siinä on kyllä melko voimakas vauva, kun saa noin kovat ryskytykset tuohon oveen. Miten me päästiin tänne sisälle? How did we get in? Eikö sulla lukossa se ovi tai jotain? Us pois! Penkki pois. Jaha, nyt tuo ovi peräti jopa aukes. Ai mun korvat. Jaha. Mitä naapuri tekee? Jaha! What? Mitäs oikein tapahtuu? Siellä ei ollut mitään siellä sisällä, ja sitten kun me mentiin sinne, niin me kuoltiin. Pitääkö meidän niin sairaanopeta mennä sinne, vaan tuota niin äkkiä vaan niin mennä kaappiin tai jonnekin. No niin, juokse. Älä sitä animaatiota soita nyt, vaan juokse sisälle. Äkkiä. Go. Ja oikein sinne sisälle ei pääse. Miksi tää animaatiota pitää...
Se, että animaatio pitää jatkuvasti mennä. Kyllä mä näin jo. Mä näin jo, mitä täällä tapahtuu. Okei. Okay. Jos mä meen piiloon vaikka tänne kaappiin. Onko se mitään järkeä? Vastaus on ei. Ei ole mitään järkeä. Okei. Okay. Jos mä heitän tämän pois, avaan tuon oven. Näin, ja nyt menen piiloon. Onnistuukohan se edes? Tää on mukavan pukinen tuo ovi, kun se jää narisemaan tai tolleen pyörimään tuossa. Hello, neighbor! Noin. Ah, okei, okay, siinä oli tämä piiloon tänne. No ihmekkäänkö mä äsken kuolin tai jotain. Oi ei, mua pelottaa. Voi ei, meidän naapuri on omituinen mies. Ja mä olen murtautunut hänen kämppäänsä. Voi, jaha. Okei. Okay. Ihan pointti tuossakin nyt oikein oli. What? Se on niinku mitään järkeä, mutta selvä homma. Ja meidän talo. Meidän talomme on vaihtanut ulkoasua jälleen kerran. Mielenkiintoista. Tämähän on itse asiassa samannäköinen kuin se... Tämähän on samannäköinen talo kuin se äskeinen kämppä, mistä me niinku muutettiin tänne. What? En tiedä. Ja meillä on uusi avain tullut tänne autoon. Siistiä. Nice! Sain mä nostettua se avaimen. No niin, hyvä. Sain mä nostettua sen. Mitä meidän oikein niinku pitää tehdä? Tää peli varmaan niinku alkaa tästä. Okei, peli vissiin niinku alkaa tästä, nyt meidän pitää niinku itse keksiä, mitä me tehdään. Voimme pölliä naapurin postit. Hallo? Okei, siellä ei mitään. Tää naapurilla on muuten erittäin hieno auto, kun se on melkein osannut taas parkkeerata vaihteeksi. Jos me vedän sähköt pois! Näin. Ja no niin, nyt me aletaan tutkimaan, mitä kaikkea hienoksi, mitä täältä oikein löydetään. Mitä me löydetään täältä? Täällähän välillä joskus on ollut näitä laatikoiden takana on ollut asioita piilossa. Mun on niinku tuolla muistaakseni, ne on ollut niinku asioita piilossa, niin siirrytään me näitä laatikoita vähän ja katsotaan, onko vieläkin. Tänne sieltä, tänne. Mä löydän nää salat, mitä täällä on, ja mä otan ne itse. Okei, mä en kyllä näe yhtään mitään. Tuossa on niinku ihan varma, että tuolla on ollut jotakin aikaisemmin. Nyt ei vaan tunnu näkyvän. Pystyn muutenkin hyppiin tän ylöspäin. En edes tiedä. I don't even know. I have no idea. No, nyt ei näy mitään siellä, mutta lähdetään katsoa, mitä muuta me löydetään. Ja... Tää oli tuo homma, että siinä piti niinku heittää omenalla tai jollakin tuota vipua, niin tuo lähtee auki. Onko meillä mitään, millä voidaan heittää? Laatikko taitaa olla vähän liian iso siihen, mutta katsotaan, onko se liian iso. Kyllä mä uskon, että tää vähän liian iso. On tää, pakkohan tää on liian iso, eihän tää mahu mitenkään tuon, jep. No onko täällä jotakin muuta pientä heitettävää? Okei, tässä on niinku ihan, että se vois kaivaa jotakin, jos on vaan lapio. Okei. Hei, what? Voin mä nostaa tuon, en. Mä en tiedä, onko tuon pukittanut tuohon, vaan pitäisikö olla tollanen. En, niinku ei mitään haju. No hei, tässä on omenan palanen. Oi, kun näyttää oikein mukavan terveys. Vois melkein syödä tää jämää, mitä tässä on. Kokeillaanpa. Mene! Se niinku melkein meni. Se melkein osu siihen. Mä melkein, we almost did it. Se niinku melkein osu, mutta ei ihan. Ei ihan osunut silmiin, jos pitänyt. Meillä on lisää jätettä. Lisää jätettä! Miten voidaan tuhlata? Miten voidaan pommittaa naapurin taloa ja roskittaa sitä? Noni. What? Tervetuloa Pukisen neighborin pariin. Se mä oon ihan varma, että se vipu pyöri tuossa niinku eestä, sitten meni takas kiinni. Hyvä, hei naapuri. Hyi, kattokaa mitä tää pitää tää maitopurkki. Hyi, että on likasta tavaraa. Moi. Jaha, moi. Miksi sun pitää tuoda sun kaunis naamas noin lähelle mun naamaa? Mä tiedän, että sulla on hienot viikset, mutta please, älä tee sitä. Don't do it. Pystyn mä muuten tältä kertomaan te. Tuo aijanta, no en pysty, tällä on aidassa. Miks tää muuten laittu takas päälle? Mä yritin laittaa sen kiinni, mutta mä en tiedä, että onnistuu. Mutta anyways, heitä meidän... Pitäisikö me kasata niinku näitä laatikoita tähän? Ettei me tarvi niinku hypätä tollasella tavalla, vaan me voidaan niinku mennä näiden laatikoiden päälle ja heittää. Onnistuiskohan se? Kokeillaanpa. Sain mun maitopurkki. Nyt noin. No niin! Onnistuhan se. Vähän aikaa siinä meni ja... Ajakohan nää autot muuten mun päälle, jos mä menen tänne. Hello cars. Mitään ei tapahdu. Mä jotenkin odottaa, että jotakin autoa tulee ajamaan mun päälle, jos mä olisin vaan niinku juossut täällä tai jotain. Ilmeisesti ei. Kait. Okei, tästä niinku ne autot ei vaan aja enää. Nää ajaa niinku hirveetä ylinopeutta, mutta ei ne enää, kun mä menen tuohon tielle. Hello neighbor! Tää niinku ei kiinnosta. Tää niinku kiinnosta pätkääkään, kun me tultiin käymään täällä. No, oma pahan on ongelmansa. Onko meillä tuossa on tuo, mitä mä etinkin? Klik. Näin, täällä omenaa. Mä kyllä haluan naapurin omenaa, jos ne on tietysti kuinka myrkyllisiä. Absolutely horrible. Mitäs muuta me löydetään täältä? What? Okei, siinä ikkuna. Teidässä on window. Käydäänpä itse asiassa katsoa, kun me saatiin tämä ylös, niin mitä me löydetään täältä. No ainakin nämä jämät näyttäisi. Mutta itse asiassa käydäänpä ensin katsoa, mitä me löydetään täältä.
Pysymään katsomaan tuota tänne oven alta. Hello? Okei, okay, mitä? Hei, meillä oli joku avain. Se on punainen avain, se ei kelpaa tähän. Okei. Okay. Tuota... Tuostakaan ei näy... Pääse, kyllä tuossa nykyään pääsee vielä hyppäämään. Siistiä. Ja näin. Hehehe, se oli yhtä helppo kuin aina ennenkin. Että on niin koskaan ollut vaikea tuo hyppyä. Täällä oli muistakin, oli täällä joku tollanen painting, siis tällainen niin maalaus, joka oli jotenkin väärin tai... Onpa muuten harvinaisen omituisen kuulosta äänet lähti tuosta hommasta. Täällä oli joku maalaus, joka oli tuolta, oliko se väärin päin? Tai siinä oli joku vipu siinä takana. Mitenhän se menikään? Otetaan nää kaikki alas. Jaha. Close the door! Close the door! Sinne jäit oikeesti. Likainen naapuri, mene pois. Absolutely dirty neighbor. Hyi että. Ei se mitään tuota. Jaha, siinä on vielä lukossa. Onko täällä sekin on lukossa? Siinä. Hei, siinä on lukko. Meneekö meidän avaan? What? Hyvä lukko, kun se ei ole kiinni tuossa ovessa. Ovi auki! Ovi auki! Okei, se ei täällä lähteä auki. Mutta tuota, no uskallan mä... Jaa, sitä ei tosiaan sitä naapurikaan paljon kiinnostanut, kun se jätti meidät rauhaa näin nopeeta. Hyvä juttu meille, mutta avataanpa tuo... Avataan nuo portit taas. Mä oikeesti... Mä niinku revin nää kaikki maalaukset irti täällä, kun mä oon kiinnostaa tietää, että missä täällä on se vipu. Okei, eli se oli tuossa. Noniin, mä muistin oikein. Täällä on jotain hämärää täällä. Onkohan naapurilla korvat, että se kuulet, että me ollaan täällä? Ei ilmeisesti taida olla. No hyvä homma. Löytäänkö jotakin muuta jännää täältä hyvin pimeästä paikasta? Täällä on oikeesti melko pimeää. Jopa otan taskulampun kanssa. Minkä tää ovi johtaa? Niin se on tämä paikka. Aivan. Minkähän tämä ovi johtaa? Tämä on tämä paikka. Aivan. Onko täällä jotain jännää? Ei. Tuota noin. Mihinkään mä oikein haluan mennä? Tää on niin sokkelo tää koko naapurin paikka, että mulla on niinku mitään ideaa, mitä mä haluan tehdä tai mihin mä haluan mennä täällä. No ei se mitään, jatketaan meidän tutkimusmatkaamme naapurimme taloon. Hyvin laitonta tutkimusmatkaa, mutta tutkimusmatkaa kuitenkin. No niin, hei täällä on jotain jännää. Täällä on... Kun mä mennä tuon, en. Ja se naapuri voimistelee vissiin, kun kuuluu ääniä vaan tuolta ihan randomisti. Hei, tuossa on joku vipu. Jes, mä sain vedettyä sitä. Mitä siitä oikein tapahtuu? Ailo, kuitenkin joku pommi lentää meidän naamaan tuolta. Onko se on punainen? Voin mä heittää sinne jo... En tiedä. Enkä se vois heittää jotakin. Mä en tiedä, pitäisikö ne laittaa jotakin... What? No, katsot meidän jumia. Pitäisikö ne laittaa jotakin, vai tuleeko sieltä jotakin? Ei niinku mitään hajua. Eikö täällä muuten ollut jotakin random shaipaa täällä jossain, täällä päin? Muistanko minä ihan täysin väärin? Taidan mui... Eikö, mikäs toi on? Onko toi sydän? Ei se taida... Jaha. Ei tuota sydän olla vai joku pähkinä tai joku. No, melkein sama asia. Almost, close enough. Ei tällä niinku oikeesti tunnu mitään muuta olevan kuin romua. Pääsikö täältä hyppäämään? Niin, täältä ei pääsy minnekään. Miks tähän jää jumiin? Mikä ihme? Tuossa on toi, joo, se on vissi aika ahdas tuo tila. Käydäänpä katsomassa tuota, täällä olisi joku huono, missä me voitiin mennä. Oli... Jaha. Mä, jos tuo naapuri lähtee mun perään, niin... Go, go, Power Rangers! Yritäpä tänne tulla. Mitä järkeä meillä oli tulla tänne? Tässä on niinku joku... Onko tulla jotain? En tiedä. No niin, mikä järkeä meillä oli oikein tulla tänne? Musta tuntuu, että sitä järkeä ei hirveästi ole. Pystyn mä rikkomaan tuon ikkuna. Mä en... Mä astun sille pähkinä. No tuo pähkinä oli muuten erittäin hyvä homma ottaa mukaan, kun saa rikki jotain paikkaa. Pystyn mä... Okay. Yes! Hei! Go! What? Tuonne vissi saas mennä. No tänne. Tuonne voi mennä, eikö voikin? Yes! Mulla ei ole mitään ideaa, mitä mä just tein, mutta mä en kuollut, joten mahtava homma. Täällä oli täälläkin joku tukittu ovi. Ahaa. Aivan. Vai sellaista. Tuota noin. Miksi tässä tein mä tuolla sateenvarrella mitään? Mulla ei mitään, tein mä tuolla sateenvarrella mitään, mutta otan sen mukaan. Miksi tässä on kuun kuva? Okei. Okay. Ja tässä on auringon kuva. Kuu aurinko. Onkohan nulla saattaa olla jotenkin merkitystä? Tai sitten ei. Ja sitten okei, siinä joku kalenteri. Siinä joku kalenteri ilmeisesti. Täällä on lisää blokittuja ovia. Onko täällä hei, siinä joku laatikko. What is in the box? Ilmeisesti ei... What? Sitten mä veikkaan, että ton heijastuksen ei pitäisi ihan niinkö tuolta näyttää. Mä veikkaan. Ehkä mä oon väärässä. Niin, täällä ei ollut mitään näissä laatikoissa. Ei ollut. Ei. Okei. Okay. Onko tuota... Siinä on kiikarit. Mä kyllä naapurin kiikarilta en mitään. Miksi mä saan mulla on liikaa romua. Mä heitän vaan tämän pähkinän tuonne ja näin saan tämän penkin nostettua ja mihinkään tää ovi johtaa. Where does it lead? Jaha, täällä varsinkin tuota romua näyttää olevan.
Sitten mä noin. Kyllä mä tänne... Ah, okei! Okay. Siinä on joku ovi, joka on blokittu, mutta pystyn mä jotenkin menemään kyykkyyn tai jotain. Siellä on jotenkin tennispalloja tai jotakin, okei. Okay. Aika siistiä, me päästiin näin pitkälle, mutta mä en keksi, että miksi me tultiin tänne, onko täällä jotakin syytä vai? Kai tässä nyt joku logiikka, että miksi tännekin tultiin, ylipäänsä päästiin, vai onko? Aina ei voi tietää, onko täällä... Hei! Okei, siinä tuo ovi liikkui, okei. Mutta vaikka se ovi liikkukin, niin pääseekö tuonne jotenkin? Tästä ehkä pääsee kikkailemaan näiden juttujen päälle, katsotaanpa. Can I do it? Miksi tämä hahmo vaan työnnä tuota pöytää poissa, niinkö? Oottakaas. Siis työnnä se pöytä, ei se nyt niin painava pöytä voi olla, että et sä voi niinku mitään sille tehdä. Tai näitä laatikkoja liikuta jotenkin. Kas nyt jotakin voi tää homma eteen tehdä. Hei, jätkä hei! Siis mä saan mun pään tungettu tuossa seinän läpi, no se kummasta ukko itessä se ei mukaan mahu tuosta pääse tai jotain. No this is a strange thing. Siis mene, siis jätkä on jo käytännössä tuolla sisällä. Siis kattokaa, tää on jo käytännössä täällä sisällä, me nähdään niin hyvin tuonne, että huhhuh. Ei niinku mitään logiikka, no, tästäkään ei taittu päästä, ei. Siinä, mä niinku hakkaan tosiaan tätä eetä, että jos tää niinku tekis jotain, mutta mitään niinku... Mitään ei tunnu tapahtuvan jostain syystä. Okei, eli se oli ihan hieno reissu tänne. Piti hyppiä ja kierrellä ja kaarella ja kaikkea sellaisia, mutta mä en niinku tiedä, oliko se mitään järkeä loppujen lopuksi. Miksi me tultiin tänne? What is the point of this? Täälläkään ei näytä olevan mitään. Penkki kyllä löytyy, mutta niinku mitään muuta ei. Voi olla niinku tietä jonnekin muualle. Tuonne ehkä voisi päästä. No täällä. Täällä niinku, ei oikein niinku tunnu olevan mitään muutakaan reittiä. Mä menen tähän katon päälle, niin pääsee täältä jonnekin. Täältä vissiin pääsee vaan tippumaan tuonne alas. Tässä vissiin jos tippuu tuonne alas, niin kuolee. Mutta puitten päälle mä en tiedä, että kannattaako mennä yrittää hypätä. Okei. Okay. Tuonne saattais päästä. Mä en vaatiko tuo sorkkaraan. Hei, tuohon voisi muuten yrittää hypätä. Hetkinen. Jump! Hei, no niin, me päästiin hyppäämään jonnekin. Nyt vaan. Pum pum pum. Onko tää jäätä vai vettä vai mitä ihmettä tää onkaan? En tiedä. Okei, mä en tiedä missä me ollaan. Jaha, tää on aika hyvin on kyllä blokittu tämä puoli missä me nyt ollaan, mutta onko täälläkään mitään syytä miksi tultiin tänne? Mikä tämä on? Onko tää joku niinku puun palanen vai? Mikä? En tiedä. Tää hyvin tuntuu kyllä hiastavan. Tää on vissi joku tällainen huone, että tänne niinkö täällä tapahtuu jotain, jos me saadaan tehtyä jotain. Olipa kyllä hyvin typerän kuulonen lause, mutta kaipa tällä huoneella jotakin merkitystä on. Otinko mä muuten sitä, missä muuten hävisi meidän sateenvarjo, mitä mä käytin tähän heittämiseen. Älä vaan sano, että se on hävinnyt kirjaimellisesti jonnekin. Ei voi olla totta. Ilmeisesti voi. Noni, yes. Mä onnistuin hävittämään meidän tämän taskulampun. Mä tarvin sen. Mä ihan oikeasti tarvin sen. Älä sano, että se tippu tuonne. Älä vaan sano, että se tippu tänne. Siellähän se taitaa olla. Peli on ikävä. Jaha. Tippuu se. Ei voi olla. Hieno homma. Mä onnistuin niinku hukkaamaan sen ihan täydellisesti meidän hieno taskulampumme. Mutta hei, mä oon sitä mieltä, että tähän on hyvä alkaa tätä videota lopettelemaan. Toivottavasti piditte tässäkin Hello Neighbor-videosta. Jos piditte, jättäkää ihmeessä tykkäystä tälle videolle, niin se näyttää tältä nähdä jatkossakin lisää. Ja jos teillä heräsi mitään kommentoitavaa, sanottavaa, niin jättäkää ihmisen kommenttia sinne videon alapuolelle kommenttilootaan. Vinkkejä, mitä mun kannattaa tehdä seuraavaksi. Miten mä pääsen etenemään, ihan mitä taas kommentoitua tulee mieleen, niin kannattaa kommentoida. Ja jos ette vielä meikäisen kanava pistäneet tilaukseen, niin kannattaa pistää tilaukseen siitä tilanapistaa. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista, sitä mukaan kun niitä tänne meikäläisen kanavalle tulee. Mutta joo, mullapa itsellä ei oikeastaan mitään kummempia sanottuja tähän loppuun tuu mieleen, joten kiitoksia, että katsoitte pidemmittä puheitta. Se on Glyffiä. Morf!